parisuhteessa lastenhankintavaihe on testi sille, että onko meillä pariskuntana oikeasti samanlaiset elämänarvot ja tähdätäänkö me nimenomaan siihen lapsiperhevaiheeseen. Tämä voi tulla yllätyksenä monille ja se koettelee myöskin sitä tunnetta, että arvostaako minun kumppanini oikeasti minua ja voinko minä luottaa kumppanini, että hän on aina saatavilla ja käytettävissä, kun minä häntä tarvitsen. Lapsiperheissähän nimenomaan se yhteisen ajan käyttö on erityinen ongelma, josta joudutaan välillä riitelemäänkin, että kun toinen ei ole läsnä, toinen on liikaa työpaikalla tai jossakin muualla, silloin kun häntä tarvitsisi jakamaan näitä arkielämän vastuita. Ja erittäin tärkeää tämä on tietysti lapsiperheissä se, että tuntee, että saa henkistä tukea omalta kumppanilta, koska se uusi elämänvaihe, lapsen kanssa eläminen voi tuoda sellaisia stressaavia asioita omaan elämään univaikeuksien ja muiden takia, että se, että tuntee, että kumppani oikeasti tukee minua, kuuntelee minua, on tarvittaessa käytettävissä, niin se on tavattoman tärkeää. Mutta että suuri haaste on myöskin lapsiperheissä se, että onko sitä intiimiä läheisyyttä edelleen samalla tavalla kuin aikaisemmin, vai valuuko se aika jonnekin muuhun, koska sitä kuitenkin molemmat kaipaavat kosketusta ja kumppanin lähellä oloa ja myöskin intiimiä kanssakäymistä. Et ilman sitä se suhde voi ajautua ongelmiin tavalla tai toisella.